Nämä asiat täällä alhaalla on mulla vakioina, eikä jokainen tekee siitä laitteesta oman näkönsä. Mulle on tärkeä asia totta kai sähköposti, mulle on tärkeä asia Facebook. Safari on meidän niin sanottu web-selain, eli sillä me mennään surffaamaan sinne web-sivuille. Ne on mun tärkeitä juttuja. Tämä on analysointiohjelma, jolla mä seuraan, että miten paljon ihmiset käy ylipäätään Ilona IT:n webissä. Mä pystyn sillä seuraamaan. Ja tuo Giant on mun henkilökohtainen oikeastaan semmoinen sunnuntai-aamun ratoksi hankittu ohjelma, joka on sähköinen lehti. Eli se kerää maailmalta artikkeleita mulle, mun syliini ja ihan ilmaiseksi. Voidaan sitäkin tänään vielä katsoa. Eli toiminnallisuus on sinänsä hyvin helppo. Kun me avataan joku ohjelma, nyt valitettavasti tuo kirjahylly, eli iBooks-niminen ohjelma, niin se on teillä siellä, se on hyvin tyhjä. Siellä taitaa olla yksi kirja, käyttöopas, joka sinne on haettu. Mä laitan tuonne vielä. Niin mun oma kirjahyllyni näyttää tältä. Eli se on analogia taas siihen tavalliseen kirjahyllyyn, että ikään kuin mulla kirjat olisi järjestyksessä. Ja kun mä haluan lähteä jotakin kirjaa lukemaan, niin silloin mä klikkaan siitä kirjaa sormella ja se kirja aukeaa. Tätä pitää mainostaa, että tämä on eläinten viisauksesta kollegani Tomin, joka on se meidän kouluttaja, Tomin tekemä kirja. Eli tekin voitte tehdä sähköisiä kirjoja tällä tablettilaitteella itse ja laittaa ne jakeluun maailmaan. Tomi myy tätä 2,39 € tätä kirjaa. Ja taiteilijat on vähän semmoisia, että ne vähän siitä suusta tutasee ja käyttää viisaita lauseita ja tekee niistä kirjaa ja vielä myy sitä ovelia kavereita. Vähän pitää piirtää vaan siellä joukossa. Tämä oli esimerkki kirjasta. Eli kirjat voi olla täällä mukana koko ajan. Toinen, mikä sieltä liittyy, näytän tuosta pikaisin, koska se ei ole siellä. Tämä on mun kirjahylly. Ja sitten mulla voi olla täällä arkistossa voi olla mun PDF-liitteet, eli semmoiset PDF, mitä mulle tulee vaikka sähköpostin liitteenä. Ja se, että ne hukkuu sinne sähköpostiin, mä voin tallentaa ne itselleni omaan ikään kuin mun tärkeiden asiapapereiden hyllyyn. Täällä on mun kaikki tärkeät asiapaperit, vaikka nyt tuolla alhaalla näkyy Ilona IT-lehti. Tai enpäs näytä tota lehtiä, vaan näytän tota lehtiä, jonka rontti unohdin tuonne. Kaverini heitti minut autolla tänne, niin mulla oli teille kaikille lahjaksi tämmöinen iPad-lehti. On iPad-opetuksessa lehti, mutta täällä kerrotaan mikä on iPad ja täällä on vinkkejä ja erilaisia ohjelmia ja lisälaitteita. Et kun tämän haluat, mä näytän teille mistä tämmöinen tilataan. Tai voitte laittaa, jos laitatte muistin, että risto@ilonait.fi, lähetä mulle lehti, laita osoite, niin me laitetaan tämmöinen teille postissa. Eikö se ole netissä luettavissa? Tämä on myöskin PDF-nä luettavissa, mutta tätä pidetään vähän sillä lailla niin kuin, pyynnössä jaettavana, koska meidän kilpailijat tykkää tästä niin hirveästi. Eli kun laitatte sähköpostin risto@ilonait.fi ja pyydätte lähetä mulle lehti-osoite, niin silloin te saatte kaikkein varmimmin sekä sähköisenä sen, että saatte myöskin printtinä, jos haluatte. Tämä on meidän 23 vuoden historian aikana paras, tämä on itse 4. painos siitä lehdestä, paras mainosmateriaali, jota me koskaan ollaan tehty, koska tämä ei ole ikään kuin mainos. Täällä kerrotaan, mikä se langaton esitystekniikka on. Täällä on kirjastohankkeista juttuja, täällä on eri ohjelmista esittelyjä, eli tämä on hyvin informatiivinen opas. Ja siinä mielessä tästä opettajat ovat kirjoitettu, että tämä on jaettu todella paljon. Edelleenkin uskotaan paperiseen käyttöliittymään myös meillä firmassa. Tehdään toki sähköisiä muotoja, mutta hyvin paljon sitä jaetaan paperilla. Kun tämä töksäyttää sinne kodin pöydälle tai postissa, niin ei ihmiset heitä sitä roskiin. Rehtorit on sikäli hyvä, että ne rehtorit, jotka tabletista mitään ymmärrä, niin sen verran ymmärtää, että ne ei roskii sitä, vaan ne antaa sen jollekin, että lue sinä. Ja delegoi sen jollekin opettajalle eteenpäin. Ja se on ihan hyvä meidän kannalta. Eli nyt kun se PDF on siellä, niin sitä tietysti luetaan Kristian siellä toimitusjohtajana ja kerrotaan eri asioita ja tietysti voidaan suurentaa ja voidaan pienentää. Tämä oli kirjastohanke, mitä tehtiin kirjastoissa kanssa Keski-Suomessa näiden pienten kirjastojen kanssa.
Mutta sinänsä semmoinen informatiivinen sähköpostiasetuksista, kameran käytöstä ja muista. Hyvä.